poliittista historiaa, hyvät ystävät. Te olette olleet tekemässä sitä. Tämä on yhteisen työn tulos. Meitä kohtaa nyt uudet haasteet. Me olemme valmiita. Me olemme nousseet pienestä ilman suurta rahaa, suurella sydämellä, suurella työllä. Kannattaa uskoa omaan asiaan, pitää oma linjansa, siitäkin huolimatta, että joskus tulee vastaan, joskus tulee pilkkaa, tulee ties mitä, mutta kun on puhtaalla sydämellä liikkeellä, tekee kovaa vaalityötä, se on me tehty joka vaalipiirissä, kävin kaikissa vaalipiireissä, perussuomalaiset sai kansanedustajan jokaisessa vaalipiirissä. Lähteneet pienestä, 15 vuotta sitten ei ollut mitään muuta kuin kevyt alku, siihen on kasattu, siitä on lähdetty liikkeelle, te olette tullut kaikki mukaan siihen, kaikkia tarvitaan, jokainen pääsee mukaan, perussuomalainen Suomi on isänmaallinen, oikeudenmukainen. Suomalaiseen työhön, yrittämiseen, oikeudenmukaisuuteen. Me olemme realistisia ihmisiä, me tiedämme, että mitkään asiat eivät muutu hetkessä, mutta me tiedämme, että ihmeitä tapahtuu, kun niitä tehdään. Tänään on tilipäivä!